Kokoomuksen kansanedustaja Ville Rydman pudotti melkoisen uutispommin toissapäivänä, kun hän ilmoitti, että hän eroaa kokoomuksesta. Ja vain päivää myöhemmin hän ilmoitti, että hän liittyy perussuomalaisten listoille ja tavoittelee jatkokautta eduskunnassa nimenomaan perussuomalaisena perussuomalaisten listalta ja mahdollisesti tulevaisuudessa siis toimii perussuomalaisen kansanedustajana, vaaleissa valittuna kansanedustajana. Ja tähän on mielenkiintoinen muutos, koska Ville Rydman on toiminut kokoomuksessa yli 20 vuotta, yli puolet elämästään, toiminut siellä nuorisojärjestön johdossa noin 10 vuotta sitten avustajana, rivijäsenenä ja sitten tietysti kansanedustajana nyt käytännössä 2 vaalikautta. Mutta nyt hän loikkaa kokoomuksesta perussuomalaisiin, mikä sekin on suhteellisen ennenkuulumatonta ja ennennäkemätöntä. Eli hyvin mielenkiintoisia muutoksia suomalaisella poliittisella kentällä. Tätä tietysti täytyy peilata sitä vasten, että Rydman on ollut erinäisen pyörityksen kohteena paitsi mediassa, niin myös oman puolueensa sisällä viimeisen puolen vuoden aikana. Erityisesti tämän Helsingin Sanomien paljastus, syytös, väitös jupakan jälkeen. Ja kaikki nämä hänen henkilökohtainen puolustussotansa sitten mediaa ja mediassa esitettyjä väitteitä vastaan. Kaikki tämä on herättänyt keskustelua Rydmanin ympärillä ihan muista syistä kuin poliittisista, mutta ennen kuin mennään siihen tähän mediamylläkkään hänen ympärillään, niin täytyy kommentoida lyhykäisesti Rydmania näin poliittisena vaikuttajana ja ajattelijana, siis ihan puhtaan poliittisen perustein. Siinähän täytyy sanoa, että Rydmanin siirtymä kokoomuksesta perussuomalaisiin on paitsi hänen yksilötasollaan erityisen hyvä asia. Pidän todella paljon Rydmanin ajattelusta, pidän häntä hyvin fiksuna, asiallisena, taitavana retorikkona, taitavana argumentoijana ja hyvät arvot omaavana poliitikkona. Mutta sen lisäksi myös tälleen ehkä yleisemmällä tasolla, laajemmalla tasolla, se kertoo jotain, että Ville Rydmanin kaltainen selvästi oikeistolainen ajattelija kokee, että kun kokoomus kääntää selkänsä, niin ainakin viimeistään siinä kohtaa ymmärretään, että perussuomalaiset on se vaihtoehto kokoomukselle. Ja tästä puhutaan nyt hieman enemmän. Eli siis siitä, että yhä useampi oikeistolaisesti ajatteleva ihminen löytää kotipaikkansa perussuomalaisista. Ja sillä on hyvin luonnollisia syitä. Erityisesti se, että kokoomus on vuosikaudet tehnyt politiikkaa, jossa se puhuu olemansa hyvinkin oikeistolainen, mutta koska sillä ei ole ketään oikeistolaista, realistista haastajaa Suomen eduskuntapuolueiden kentällä, niin se on tarkoittanut sitä, että se voi tehdä myös hyvin vasemmistolaista politiikkaa. Se voi tehdä muutakin kuin oikeistolaista politiikkaa eri sektoreilla, koska se on kaikesta vasemmistolaisesta politiikastaan huolimatta aina se oikeistolaisin vaihtoehto suomalaisella poliittisella kentällä. Pitkään oli tällainen ajanjakso suomalaisessa politiikassa, että kokoomukselle ei ollut haastajia niiden oikeistoäänestäjien joukossa. Toki pieniä haastajia on voinut aina olla, jos mietitään vaikkapa keskustaa ja KD:ta, mutta niillä ei ole ollut samanlaisia realistisia mahdollisuuksia kilpailla oikeasti oikeistolaisten äänestäjien äänistä. Mutta nyt se on hieman muuttunut Halla-ahon ja Riikka Purran ajaman linjan myötä. Eli perussuomalaiset ei suinkaan ole tulleet riisto-oikeistolaiseksi puolueeksi, mutta siinä on alkanut korostumaan samoja piirteitä kuin mitä eurooppalaisissa oikeistopuolueissa. Eli sanotaan tällainen tietynlainen maalaisjärkisyys, mitä tulee julkisiin menoihin, ja ymmärrys siitä, että kansallinen etu tulee ensin. Ja tässä täytyykin ymmärtää, että kokoomus on hyvin oikeistolainen, mitä tulee meidän maamme sisäisiin asioihin. Toki se kannattaa esimerkiksi tällaista kuppausta, mitä julkisella sektorilla tehdään, eli siis käytännössä veronmaksajien rahan kuppaamista yleensä yritysten ja sitten hyvin toimeen tulevien taskuihin. Toki se harrastaa sitä, mutta se on pikemminkin politiikan ja maan tapa Suomessa ja toki kaikkialla yhteiskunnissa. Mutta noin muuten se ajaa kyllä jokseenkin oikeistolaista politiikkaa. Mutta sitten kun mennään maan rajojen ulkopuolelle, mennään ulkomaan asioihin, mennään ulkomaisiin tulonsiirtoihin, niin siinä kohtaa kokoomuksen oikeistolaisuus häviää lähes kokonaan.
Kokoomus kannattaa esimerkiksi kehitysapua. Kokoomus kannattaa vaihtoehtobudjeteissaan vuodessa toiseen, että kehitysapu on nostettava pitkällä aikavälillä 0,7% bruttokansantuotteesta, mikä tarkoittaisi noin 0,5 miljardin lisämenoa nykyisen kehitysavun päälle, eli siis lähemmäs 2 miljardia euroa joka vuosi Suomesta kehitysapuna maailmalle. Sen lisäksi kokoomus tunnetusti kannattaa sellaista politiikkaa kuin EU-federalismi ja kaikki, mitä siihen liittyy, eli EUn sisäiset tulonsiirtojärjestelyt. Eli se, että Suomen rajojen sisältä siirretään rahaa EUn rajojen sisäpuolelle toisiin EU-maihin. Tästä parhaimpana esimerkkinä on tietysti viimeisen parin vuoden aikana puhututtanut EUn elpymispaketti, joka tietysti meni läpi kokoomuksen äänillä eduskunnassa. Kokoomus oli valmis tukemaan sitä pakettia pitkälti niistä syistä, että no, sillä on tätä, sanoisinko, EU-kiimaa, Euroopan sisäistä solidaarisuutta toisiaan maita kohtaan ja heidän avustamistaan kohtaan. Sitä huolimatta, että EU-solidaarisuus, eurooppalainen solidaarisuus tässä mielessä, tulonsiirtojen mielessä, rahan toisille jakamisen mielessä, niin siinä ei ole todellakaan mitään oikeistolaista, vaan se on ihan puhdasta vasemmistolaista hapatusta. Ja tietysti myöskin hyvänä esimerkkinä tällaisista ulkomaille suuntautuvista rahaeristä tai sitten ihmisten liikkumisesta, niin kokoomuksen vasemmistolaisuutta edustaa jokseenkin myös se, että se on valmis avaamaan rajat kaikenlaisille ihmisille, jotka tulevat Suomeen ja jotka voidaan nähdä teoreettisesti uutena työvoimana meidän markkinoille. Mutta kun tosiasiallisesti se ei mene ihan niin, vaikka olisit teoriassa työvoimaa suomalaisille markkinoille, sä et välttämättä työllisty. Liian monessa tapauksessa tällainen ihminen, jonka pitäisi olla työvoimaa, hän ei työllisty Suomessa, hänellä ei ole työllistymisen edellytyksiä. Tai jos hän työllistyy, niin sekin tarkoittaa sitä, että hän esimerkiksi elää suurimmaksi osaksi tai saa tienestinsä suureksi osaksi tulonsiirroista, jolloin hänen nettovaikutuksensa voi hyvinkin olla positiivinen jollekin yksittäiselle yritykselle, joka saa halpaa työvoimaa, mutta se ei välttämättä olekaan sitten koko julkisen talouden kannalta kestävää. Ja tietysti sitten oma luokkaansa on tällainen työperäinen maahanmuutto, jossa jäädään sitten työttömiksi jonkin tietyn ajan, täällä vietetyn ajan jälkeen. Nämä on semmoisia esimerkkejä, missä kokoomus luikahtaakin sitten tällaiseen vasemmistolaiseen ja sanoisin globalistiseen ajatteluun siinä, että ei osata ajatella Suomen etua. Ja tähän itse asiassa kytkeytyy ihan suoraan Wille Rydmanin ajatteluun. Eli siis siihen, että hän on tuonut esille maahanmuuttokritiikkiä, mitä hän on toivonut näkevänsä kokoomuksen sisällä. Ja sen lisäksi hän on myös esittänyt EU-kritiikkiä, erityisesti tässä elpymispakettia koskeneessa keskustelussa. Hän on monesti tuonut esille sen, että Eurooppaa ei voi olla ilman eurooppalaisia kansoja, erityisesti jos ne eurooppalaiset kansat on korvattu sellaisilla kansoilla, jotka eivät työllisty, jotka ovat tukiriippuvaisia, jotka tuovat uudenlaista rikollisuutta mukanaan, jotka tuovat tapansa, kulttuurinsa, uskontonsa, jopa lakinsa ja lakijärjestelmänsä, shariat ynnä muut, Eurooppaan ja korvaavat sillä alkuperäisiä tapoja, kulttuureita, kansoja. Sellainen Eurooppa ei ole Eurooppa, jonka nykyisin tunnemme, eikä se todennäköisesti ole myöskään parempi Eurooppa. Muun muassa tällaista retoriikkaa Rydman on käyttänyt aikoinaan kritisoidessaan maahanmuuttoa, ja ymmärrettävästi tämä kuulostaa hyvin perussuomalaiselta retoriikalta, ja ehkä siitäkin syystä hän ei ole kovassa huudossa ollut kokoomuksen sisällä. Rydman kun on esittänyt EU-kritiikkiä ja maahanmuuttokritiikkiään, niin hän on myös ajautunut siihen niin sanottuun kokoomuksen oikeistokonservatiiviseen siipeen, missä monestikaan ei ole kyse siitä, että olet mikään konservatiivi änkyrä, vaan monesti olet, sanotaan, puhtaan oikeistolainen siinä mielessä, että et toivo lisää valtiokontrolli tai lisää autoritäärisyyttä, lisää ihmisten sananvapauden, mielipiteen ilmaisun vapauden rajoittamista muka hyvin perustein. Ja se on yksi syy siihen, että minkä takia Rydman on ollut tämän sanotaan ainakin puolueensa sisällä tällaisen tietynlaisen ajojahdin kohteena. Mutta tietysti siihen on myös muita syitä, ja mennään niihin ihan juuri. Mutta täytyy sanoa kuitenkin lopuksi, että Wille Rydmanin tästä
siirtymisestä perussuomalaisiin on puhuttu hyvin pitkään. Sitä on ihmetelty hyvin pitkään, että minkä takia Rydmanin kaltainen ajattelija ei ole perussuomalaisissa EU-kritiikkinsä, maahanmuuttokritiikkinsä. Ja toki myös tällainen oikeistolainen, selkeästi talousoikeistolaisempi ihminen mahtuu toimimaan perussuomalaisissa, kunhan ollaan yhtä mieltä edes sitten niissä ihan kaikista tärkeimmissä poliittisissa kysymyksissä, jotka koskee tällaisia hyvin maalaisjärkisiä ajatuksia, kuten että Suomen etua on globaalissa maailmassa puolustettava ja kansallinen etu on se meille ensisijainen ja me ei haluta, että meidän kansakunta muuttuu pikkuhiljaa huonompaan tilaan esimerkiksi maahanmuuton myötä. Ja nyt se on toteutunut. Mutta siihen tietysti vaikutti muukin kuin, että perussuomalaiset on muuttunut. Ville Rydman itse katsoi, että perussuomalaiset on hiljalleen muuttunut puolueeksi, jota hänenkin kaltaisensa oikeistolainen saattaa hyvinkin äänestää. Ja siinähän osui täysin oikeaan, mutta kyse ei ole pelkästään siitä. Eli pienen suolan kanssa on tietysti Rydmaninkin perustelut tässä asiassa otettava. Loikkari joutuu tietysti aina puolustelemaan vähän valintojaan ja miksi siirtyy puolueesta toiseen. Mutta hänellä oli myös hyvä peruste siitä, että miksi hän siirtyi puolueesta toiseen. Ja se tietysti oli se, että kokoomus jätti hänet hyvin yksin tämän HS:n käynnistämän kohun keskellä. HS kirjoitti siis noin puoli vuotta sitten kesäkuussa tämän suhteellisen pitkän ikään kuin paljastussyytösluonteisen jutun Ville Rydmanin toiminnasta nuorten naisten keskuudesta ilmeisesti kokoomuslaisissa piireissä. Ja tässä tuotiin erilaisia naisten kertomuksia ja syytöksiä ja väitöksiä Rydmanin epäasiallisesta tai moraalittomasta tai moitittavasta käytöksestä, joka ei kuitenkaan täytä rikoksen piirteitä, mutta on noin muuten moitittavaa poliittisen vaikuttajan myöhemmin kansanedustajan näkökulmasta tai hänen asemansa näkökulmasta. Ja Rydman hyvin nopeasti itse asiassa puolustautui näiltä syytöksiltä ja esitti vastaväitteitä siihen, että mitä Hesari on sanonut, ja toi myös esiin niitä todisteita, kuvankaappauksia yksityistä keskusteluista näiden naisten kanssa, toi esiin sen, että suuri osa itse asiassa näistä naisista ei esittänyt Ville Rydmanin tehneen oikeastaan juuri mitään, ja sitten osa näistä väitteistä on tullut ihmisiltä, jotka selvästi on olleet jossain määrin obsessoituneita tai katkeria Ville Rydmanille aiemmista suhteista, jolloin voidaan miettiä sitä, että mikä ehkä on ollut osan näistä haastatteluista naisista, kuuluista naisista Hesarin jutussa, mikä heidän motiivinsa on voinut olla. Mutta itse tällaisena skeptikkona ja kriittisenä ajattelijana ja vähän turhankin kriittisenä toisinaan, niin minä en ole valinnut puoltani. Minä en tiedä, kuka on syyllinen. Minä en tiedä, että kuka valehtelee. Mun on hyvin helppo uskoa, että media valehtelee tai kertoo asioita, joita se ei ole varmentanut tarpeeksi selvästi. Mun on toisaalta hyvin helppo uskoa myös, että media voi joskus Hesarikin osua oikeaan, kun se kirjoittaa poliitikon temppuiluista. Toisaalta mulla on hyvin helppo uskoa sitä, että politiikassa tapahtuu erinäistä moraalitonta käytöstä poliitikkojen toimesta, mutta mun on myös hyvin helppo uskoa, että poliitikko puhuu totta, kun hän sanoo, että hän ei ole ahdistellut toista ihmistä tai muutoin käyttäytynyt asiattomasti heidän keskuudessaan. Samaan aikaan mun on hyvin helppo uskoa, että jotkut naiset voivat joutua tällaisen moraalittoman ja moitittavan käytöksen kohteeksi, jossa aikuinen ihminen lähestyy alaikäisiä, toki suoja-ikärajan ylittäneitä naisia ja koittaa käyttää asemaansa hyväkseen. Mutta sitten voin myös hyvin uskoa sen, että katkera eksä voi haluta tuhota poliitikon uran juuri eduskuntavaalien kynnyksellä. Kaikki on mahdollista. Ja lähes kukaan meistä ei tiedä, että mikä on lopullinen totuus tässä asiassa. Siitä on täysin mahdoton selvittää. Meillä ei ole siihen oikeastaan mitään muita työkaluja kuin kuunnella, mitä Hesarissa on naiset sanoneet, ja sitten kuulla Ville Rydmanin, joka on kuitenkin itse syytetyn penkillä, hänen puolusteluitaan. Me ei voida tietää, että kuinka suuri osa näistä väitteistä pitää paikkaansa ja kuinka suuri osa ei. Ja siksi en halua valita puolta ja mennä takuuseen toisen ihmisen luonteen laadusta ja toisen ihmisen historiasta vuosien takaa, onko hän käyttäytynyt asiattomasti vai ei. Mutta mitä mä voin kritisoida on se, että meillä on kuitenkin olemassa syyttömyysolettama, mutta Ville Rydmanilla ei ole enää syyttömyysolettama. Hänellä on syyllisyysolettama tämän Hesarin jutun jälkeen. Eli Hesari on käyttänyt sen journalistista valtaa siihen, että Ville Rydmanin
ylle on langetettu tällainen viitta, syyllisyyden viitta, josta hän ei todennäköisesti pysty irtautumaan koskaan. Ja se johtuu siitä, että nämä väitteet, mitä Hesarissa on esitetty, ne ovat pitkälti sana sanaa vastaan syytöksiä ja väitteitä Ville Redmanin toiminnasta sellaisissa tilanteissa, jota ei pystytä myöhemmin jälkikäteen todentamaan. Ei voida todentaa, onko tilannetta ollut ja miten se on mennyt, mikä on ollut konteksti, eli onko Ville Rydman toiminut asiattomasti vai eikö ole. Häntä ei voida todistaa syylliseksi eikä syyttömäksi. Ja se luo sen ongelman, että vaikka Ville Rydman olisi syytön, oli edes suureen osaan näistä syytteistä, eli kaikkiin, niin hän ei pysty koskaan todistamaan aukottomasti, että hän ei ole tehnyt niitä tekoja. Tai että asia ei ole mennyt sillä tavalla, kun HS kirjoitti kaikilta osin. Liian monimutkainen juttukokonaisuus, liian paljon syytöksiä, liian paljon sanaa sanaa vastaan. Ja tämä on, sanotaan Ville Rydmanin tällaisen oikeusturvan kannalta, hyvin ongelmallinen asia. Poliisi selvittää rikoksia, mutta poliisi ei näy mitään rikosta tapahtuneen, ainakaan Ville Rydmanin toiminnassa. Sen sijaan tällä hetkellä tutkitaan sitä, että onko mahdollisesti Helsingin Sanomat syyllistynyt rikokseen, siis kunnianloukkaukseen tai yksityiselämää loukkaavan tiedon levittämiseen kirjoittaessaan Rydmanista tällä tavalla. Mutta todennäköisesti, vaikka Hesarin katsottaisiin syyllistyneen jonkinlaiseen rikkomukseen, tai siis rikokseen tässä tapauksessa, niin siitäkään huolimatta se ei ole synninpäästö Ville Rydmanille. Eli jos Ville Rydman ei oikeastaan ole käyttäytynyt erityisen moraalittomasti tai lainkaan moraalittomasti tässä tapauksessa, niin hänen asemaansa on todella, todella ikävä. Eli hän ei voi koskaan osoittaa aukottomasti, että hän ei ole syyllistynyt mihinkään tekoon. Hänelle on langetettu käänteinen todistustaakka ja se on Hesarin hänen langettama ja se on hyvin ikävä kantaa, koska kertakaikkisesti poliitikko elää siitä, millainen on sun julkisuuskuva ja miten sut nähdään mediassa. Ja Helsingin Sanomat on tehnyt nyt oman osansa siitä, että Ville Rydman tullaan jatkossa näkemään aina tietyssä valossa. Mä kuitenkin itse, vaikka olen se skeptikko, joka ei halua valita puolta, niin tämä on se, haluan kuitenkin samaan aikaan ymmärtää, että meillä pitäisi olla tällainen syyttömyysolettama. Ja meidän ei pitäisi ajatella, että jos joku keksii syyttää, niin toinen on sen jälkeen syyllinen lopun ikäänsä. Varsinkaan, jos hänellä ei ole mahdollisuutta oikeastaan edes osoittaa syyttömyyttään millään tavalla. Eli lyhyesti todettuna poliittisena ajattelijana, yhteiskunnallisen vaikuttajana, toivotan hyvin tervetulleeksi Ville Rydmanin kaltaisen ajattelun ja toimijan perussuomalaisiin. Se on hienoa siirtymää oikeistolaisista äänestäjistä perussuomalaisiin, jotka edustaa kuitenkin ehkä enemmän sitä keskusta-oikeistolaista, maalaisjärkistä, kansallismielistä toimijaa Suomen poliittisella kentällä. Mutta samaan aikaan toki näen tässä omanlaisensa ongelmat, mitä on tapahtunut Ville Rydmanin tälle julkisuuskuvalle. Se on joko tapahtunut aiheesta tai aiheetta tai osin aiheesta tai osin aiheetta. Me emme voi tietää sitä ja se on erityisen ongelmallista, mutta enpä usko, että Hesari on toiminut tässä kaikilta osin oikein, koska mitä Rydmanin vastineita olen henkilökohtaisesti itse lukenut ja ilmeisesti myös osassa toimittajakuntaa noin muissakin lehdissä, ollaan herätty siihen, että Hesarin juttu ei ole todellakaan aukoton. Siellä on asiavirheitä ja siellä on levitetty tietoa, joka on irrotettu kontekstistaan. Mutta me emme voi tietää, että koskeeko se vain osaa Hesarin jutusta vai kaikkia sitä. Ikäviä käänteitä Rydmanin ympärillä, joka on edustanut hienoa poliittista ajattelua jo vuosien ajan Suomen poliittisella kentällä, on ollut yksi niistä järkikokoomuslaisista äänistä, jota minunkin kaltainen perussuomalainen olisi hyvin voinut äänestää. Mutta hienoa nähdä, että nyt ei tarvitse äänestää järkikokoomuslaista, vaan voi äänestää Rydmania, jos Rydmanille luottamuksessa antaa, niin järkevää perussuomalaista. Eipä sen enempää tästä jutusta. Jäädään seuraamaan, miten juttu kehkeytyy ja toivotaan, että jos Rydmanin puolustus pitää, niin hän saisi sitten kunnianpalautuksen jokin päivä suomalaisessa politiikassa. Kiitos ja moro!